No niin, kannut tuo ilmanvaihtokoneen jäteilmapuhaltimen laakeri pitämään vähän ääntä. Nyt ei ihan tästä saa selvää, kun tuo ilmalämpöpumppu pöhisee tuossa, mutta sellainen selvä laakeriääni kuuluu tuolta kompilaitteen kautta. Niin käydään katsoa, mitä silloin olisi tehtävissä. No niin, tullaan vintillä ja mennään katsoa tuota konetta löytyy täältä. Täältä asennettuna tulee ääni läpi tänne. Sellainen selvä ääni siinä on, niin katsotaan mitä se on syö. Virrat pois. Okei, sitten sellainen ääni tuntuu kuuluu. Odotetaan, että se pysähtyy. Kuunnellaan se. Sellainen kahiseva ääni tulee. Tässä tuo poisto ilman puhua. Se on ihan hiljaa. Ei mitään. Se on otettava vähän lampua ja työkalua. Niin tää puhalli irti ja katsotaan, jos siitä olisi laakeri vaihdettavissa, niin lähdetään siitä. No niin, otin nuo ohjurikumit pois, mitkä noista läpivienneistä. Pitää johtoa paikallaan, niin ei yhdellä kädellä saanut, sen verran kylmä täällä, että on kumit kovana. Mutta toi lähtee tosta nuo auki ja puhalli ulos sitten. Kone on siis Flexitin kone, Flexitin C2 ja voi asentaa kylmää tilaa ja eikä tarvi kondenssivedelle viemäröintiäkään, niin tämmöisiä saneerauskohteisiin ja kylmää tilaa, niin aika passeli kone. Mutta laakeri tosiaan siellä nyt ääntää. Ei mitään, sitten haetaan torksipäitä. T20 on varmaan aika lähellä. Niin otetaan taas puhalin auki, niin katsotaan miten se laakeri on siellä kiinni. No niin, tuon työkaluja, niin lähdetään koittaa. Tää on tää puhelimella kuvaaminen, että perseilyä, mutta ensi viikolla niin tulee kunnon kameravehkeet, niin sit rupee onnistuu vähän paremmin tämäkin homma. Sitten otetaan vielä nuo pois. Joo, tässä on ollut sellainen tarina tämän puhaltimen kanssa, että 2 vuotta vanhassa koneessa uusittiin ekan kerran puhalli samasta syystä ja tuli melkein tasan 3 vuotta, kun tämä laakeri nyt kesti, niin koitetaan vaihtaa SKF vaikka Koijon laakeriin. Onko sillä yhtään pitempi käyttöikä. Tehdään tussilapien merkki tuohon. Otetaan toi puhaltimen pääty auki. En ole aikaisemmin purkannut, niin tietää mihin asentoon se menee sitten takaisin, jos se on sellainen, että se pitää olla samassa asennossa. Niin sitten ei muuta kuin ruuvia auki. Löysäsin noita ennakkoa pikkasen, kun yhdellä kädellä tekee, niin onnistuu tää videointi vähän paremmin. No
Ne. Toivottavasti mitään siis näin. No niin, nyt kahdella kädellä avattuna, niin se aukesi. Siellä näkyy piirilevyn pohja. Sitten on tuo puhaltimen. Siinä on tuolla muovikorkki tuossa päällä. Siinä on tuollainen lukkosokka ja sitten näkyykin jo tuo laakeri. Ei mitään, haetaanpa seuraavaksi semmosia työkaluja. No niin, koitetaan sitten ottaa tuo lukkosokka pois tuolta. Se näytti hyvin. Tuo puhallin nousta ylös. Varmaan magneetti pitää siinä vähän kiinni. Noin. Siinä näkyy tuo laakeriakseli, niin siinä on tuo alempi laakeri. Rahisee. Sitten on tuo ylempi laakeri. Se naputellaan tuolta pois. Sitten ei muuta kuin uutta perää. Koitetaan 10 millin pultilla tuolta. Näyttisikö se ihan kopahtaa? Se näytti helposti. Tää laakeri ei ole vielä, ne ainakaan. No on siinä vähän löysää, mutta ei pahasti ainakaan äännä. Tämä vaihdetaan se kuitenkin samalla. Sitten on toi alempi. Siihen tarvii varmaan ulos vetää ja vetää. Se on sen verran. Eihän se ainakaan sormia sieltä tule. Koitetaan sitten. Kerkesin jo vähän ulosvedintä modaamaan, että saisi nuo kynnet tuonne laakerin alle. Ja sainkin sitä pikkasen liikahtamaan. Että se nouseekin ihan sormiin sieltä. Siinä on tommosia jousiprikkoja tuolla pohjalla. Ne saa jää sinne. Joo. Noni. Toisen laakerin paino jo paikalleen ja toinen laakeri jääkin vielä sisälle, niin käydään saa kesseen, niin sitten otetaan takaisinpäin. Sen verran pisti silmään, että SKF tuossa alkuperäisessä laakerissa, niin siinä ei ole tuommoista kumista pölysuojaa, niin kuin tuossa Koijon laakerissa on. Olisiko yksi osasyy tuohon laakerin nopeeseen kulumiseen, että sinne pääsee helpommin tuota paskaa tuonne laakeriin kuin tuommoisessa kumiversiossa. Mutta ei mitään, tällaisilla kasataan. Se on puhas. Painetaan se pohjaan. Sitten tämä paikka. Tällä ei ole mitään väliä, se pyörii. Magneetti imasee sen nopeasti sinne paikalle. Siinä on ne jousiprikat siellä pohjalla, niin se pikkasen liikkuu. Otetaan toi lukkoprikka sinne perään. On niin pieni ja pihdit sen verran iso, niin ei oikein tää ottaa. No niin. Olisiko se paikallaan?
pienempi meis. Noni. Sitten. Sitten siirrytään takaisin tuonne vintille, missä on kone, niin laitetaan takaisin koneeseen päin puhalit. Sitten. Tuossa on tollanen. No ruuvireistelta ainakin saa paikan. Sitten ruuvien perään. Tässä ruuvailen sen kiinni, jatketaan sitten. Nyt se on paikallaan siinä. Johdot menee oikeeta paikkaan. Ei muuta kuin ruvetaan ruuveja laittamaan takaisin. Tää on vähän. Eli kaikki oli hakee oikein paikan. Puhaltimme. Näkyy siellä. Ne vielä paikalle. Kaikki ruuvit olisi paikalla ja kuunnellaan, kuuluuko tästä nyt ääntä. Täysin hiljainen. Hyvä homma. Sitten muuta kuin paikalleen ja johdot noista läpi, niin päästään koittamaan virtoja päälle. Ja siinähän kävi perinteisesti, että paketti näkkiä kasaan, niin jotain pientä unohtuu, niin tarkkasilmäisimmät saatto huomatakin. Tuossahan päällähän oli tollanen suojakuppi. Laitetaan se siihen. Sitten muuta kuin uudestaan kasa. Oi vittu, tää on niin tämmöstä. Ja pari minuuttia myöhemmin puhalin on kiinni ja johdot on paikallaan ja kaikki kunnossa. Niin homma tuli valmiiksi, ei mitään, kansi kiinni ja virta vaan paikalleen. Se tuli siihen. No niin, ei mitään. Kiitoksia, jos jaksot katsoa loppuun asti. Niin ei mitään, niin sullakin on varmaan parempaa tekemistä. Niin. Lähdään sinäkin omiin hommiin, niin palataan pian uuden videon merkeissä. Kiitoksia.